Moro! No moro! Oliks tu ton peli kattomas? Oli. Hirsimäki teki kaks pyyriä, Matti ja Teppo oli katsomos. Oli vai? Oli. Sanoisiks sä sille Tepol silloin, et mulla jäi nuustuukipaketti sinne porstuan pöyrään? Joo, kyllä mä sanoisin. Se lähetti sul tuliasiksi juotava pullo ja käski heittää makopritsi. Mä joka päivä töitä tein, joka